No niin, morjesta kaikille, se olisi te, tepätellä taas jälleen kerran uuden videon parissa, ja tällä kertaa muutoa pakettisarjaa. Eli tässä sarjassa me otan niin sanotusti muutoa paketti, joskus vähän enemmän, joskus vähän vähemmän, ja kohta näette, minkälaisia paketteja me saatiin tällä kertaa. Mutta tässä vaiheessa jättäkää jo video, tykkäsittekä alas kommenttia, jos jotakin asiaa, ja jättäkää kanavalle tilaus. Meikäläinen oli Tetepa, ja se olisi ensi videon, heipä, hei!